viimeinen viesti, joo, jos sä haluaisit sanoa lyhyesti ja ytimekkäästi jollekin henkilölle, nuorelle, jolla on vaikeat. Sä oot sanonut jo aikaisemmin, kertaus on niin kuin opintojen äiti. Kyllä. Mä sanoisin jollekin nuorelle, jolla on nyt haastavaa, että nimenomaan sitä, kukaan ei voi ottaa sua pois. Sulla on aina loppujen lopuksi voima tehdä mitä sä haluat elämässä. Ja niin kun se vaarallisen tilanne on se, kun sä niin kun koet, että sulle ei ole enää mitään vaikutusta maailmassa. Se ei ole totta. Kaikilla meillä on niin paljon voimaa muuttaa maailmaa. Ja niin kun kannattaa keskittyä, etsi oikeasti jotain vaan. Eti jotain vaan, mikä on siistiä, mikä on kivaa. Ja millä se jollain tavalla voit luoda arvoa muille. Koska niin kuin, silloin kun itsellä on kaikista vaikeinta, niin jos sä voit auttaa jotakuta toista, niin se on mun mielestä parhaita keinoja auttaa itseä. Se on, niin kuin, se on yksi parhaita keinoja, jolla sä tunnet itsesi hyväksi. Jos sä voit niin kuin jollain tavalla tuoda hyvää ihmisille, minkä tahansa niin kuin siistin jutun kautta, niin mä uskon, että se tulee antaa niin kuin, tulee palaa sulle takaisin. Maailma tulee antaa sulle hyvää takaisin. Ja niin kuin, joo, antaa hyvän kiertää.